Ei vittu kun on huonosti kiinni. Vittu anna se kunnon viedä. Tähän kesä isoin täällä. On tänäkään noita isoja jo. Joo. Vittu kun ei tuu sitä haavia mukaan. Vittu hyvän kokoinen. Anna se viedä. On vähän virtaa enemmän kuin niin kevään kaloilla. Muistatko kun ne tuli, vittu se vitonen, toi on ainakin vitonen. Tää on hyvä. Kova kauppaa. Käsipäkissä on se. 5,6. Joo, 5,6. Ajattelin, että olisi isompi muu. Joo. Kauhea! Anna mennä vaan. Joo. Kauhea! Anneks vaan mennä. Hei! Ota Rika sillä että me saan kuvattua. Saat lähteä. Niin. Saat tossa välissä. Hyvä jätkät. Joo, kelat tuon. Niin. Mä yritän saada zoomattua tän kameran sinne. Vittu, hyvä jätkät. Sieltä kaiteikon tulee pelkää. Aivan tajuton. 6-7 kiloa ainakin. Anna mennä. Vittu se on muuten ihan tajuton. Voi olla, että meni raneenkka uusiksi. Olisiko miten kiinni näitä? Ei tiedä vielä. Ei oo. Suupielet yhdellä. Oi vittu, nyt on kyllä iso. Ota. Otetaanko haavi? Ota haavi. Tää on punnittava. Ei se mahu sinne saata. Ota kamera. Oh! Oh! Vittu! Ai vittu! Ei jumalat, hyvä äijät. No niin, nyt nähdään kohta vonkalle. Ei jumalat, mikä kokoinen pää. Terve! Ei se oo enää kaukana sun ennenunista. Nyt on hirveä läski. Hirveä läski. Siis tuo menee 8 rikki meinaa, tuo on ihan törkeä lihava. Jos se oli äsken se muu... Se oli... Oi jumaliste. Toi on lihava. Jumalauta. Mä asun paljon vettä, että... Vittu mikä voima sit kalalla on. No 2 jätkää pitää haavilla sit piideillä kiinni. Jop. Ei muuta kuin kerro terveisiä mutsille. Mutsille, että täällä olisi syötävä. Näin tehdään meillä päin. Heippa. Päästään isot kalat kutemaan. Keväällä 10. Hyvä jätkä. Vonkalle kiinni. Samassa kohtaa, missä mulla pärähti se vitonen kiinni ja tää lähettelee 3 kiloa rikki, menee ihan kevyesti. Oi huonostikin, nyt pitää keskittyä tohon ylösottoon. 2,54.
Komea kala. Päästään takas uimaan. Ja jatka takala. Ei vittu, nyt tulee tasu enkka varmaan. Ei tukkaa, tää oli aika hyvin. No niin, ja sama reissu jatkuu ja Nasulla on vitonenkin ainakin. Ei vittu. 4,5 menee. Komea kala. Ei kerennyt. Ei kerennyt ottaa tuota kameraa esiin, kun se oli jo veneessä. Jumalauta, uskomaton paikka. Oho. Vähän enemmän löysi. Tää on tommonen oppis. Kiva. Ei oo alimittaa. Ei oo alimittaa kirjomoilla tää puolella. Meni vaan tonne. Ei. Älä yritä vielä. Lämmittää. Mä oon valmiina vaan. Kohta rauha. Miltä nyt tuntuu? Mä oon ollut täällä 24 tuntia saamatta mitään. Nyt mä sain. Se meni itkee paskan tässä. Ketä? Kova! Oi vittu! Ei vittu, vähän lähemmäs. Kato miten huonosti kiinni. Oi vittu Mika. Voiko lähteä kotiin? Ei saatana. Oi vittu. Tässä parikin vai? Pohmiolla jalat vaplaa ja se sihkeä. Ei vittu. Vittu mikä lätkä. Niin. Ajattelin, että voisin olla. Oltiinko me lähdössä pois? Ei vittu. Mä katson, kun ne nout tuolta auki. Pisti muuten hyvin häntä. Mutta nyt.